is a day of joy. Helluntai on suuri ilopäivä, Because it is the day that the Lord has fulfilled the promise. koska nimenomaan tänään Jumala on täyttänyt lupauksensa. In the same chapter that we read today, Samassa luvussa evankeliumista, jonka juuri tuossa kuulimme, in verse 15, jakeessa 15, the Bible says, if you love me, you will obey what I command. sanotaan, jos te rakastatte minua, te noudatatte minun käskyjäni. Then in verse 17, the Bible says, Ja jakeessa 17, the Spirit of truth, the world cannot accept him because it neither sees him nor knows him. mutta maailma ei voi henkeä saada, sillä maailma ei näe eikä tunne häntä. But you know him, for he lives with you and will be in you. Mutta te tunnette tämän totuuden hengen, sillä hän pysyy luonanne ja on teissä. Deeds and faith and deeds. Jaakobin kirjassa puhutaan uskosta ja teoista. At the Lutherans, we do not emphasize that you have to do something to please God. Luterilaisena me emme opeta, että pitäisi tehdä jotain, jotta olisi mieliksi Jumalalle. Because everything is done by God. Koska kaikki on Jumalan itsensä valmistamaa ja tekemää. But whenever you do good, Mutta aina kun tekee hyvää, that is not from you. se ei tule ihmisestä itsestään, It is from that spiritual seed that is planted in you. vaan se tulee siitä hengellisestä siemenestä, joka on istutettu meihin kristittyihin. That is the fruit that is giving faith. Hyvät teot ovat sitä hedelmää, uskon hedelmää. The fruit that was planted in you is producing some good deeds. Ja se siemen, joka on istutettu meihin kristittyinä, tuottaa niitä hyviä tekoja. Because we can't do anything to please God. Koska me ei omassa varassamme voida tehdä mitään, joka miellyttäisi Jumalaa. But faith in us pleases God. Mutta usko meissä on Jumalalle mieluisa. In our text today, Meidän evankeliumitekstissämme faith and obedience are linked together. usko ja tottelevaisuus liittyvät saumattomasti yhteen. That means that whoever has the command of the Lord, Se tarkoittaa, että kellä tahansa on Herran sana, he must have them and obey them. kenellä on Herran tahto, hänen täytyy seurata Jumalan tahtoa. And whoever does so is the one who loves him. Ja kuka niin tekee, osoittaa myös teoillaan rakkautta. It was not of human origin. Jeesuksen opetus ei ollut ihmislähtöistä. And there was an inseparable connection between his words and his work. Ja oli aivan saumaton yhteys hänen sanojensa ja hänen tekojensa välillä. I want to take this example. Haluan ottaa muutaman esimerkin. If you take a big mirror Jos otatte ison peilin and put it in front of you, ja laitatte sen eteen, I think you are not seeing a different person, but you are seeing yourself through the mirror. todennäköisesti näet itsesi etkä jonkun muun siitä peilistä. And there is no difference between your picture in the mirror and your real physical body. Eikä siinä ole mitään eroa. Se olet sinä siinä peilissä, se on sinun kuvasi, sama joka on siinä. Therefore, if you receive the Son of God, Samoin kun otat vastaan Jumalan pojan, you are reflecting the picture of the Father. sinä heijastat samalla isän kuvaa. Therefore, you have the same thing. Siinä on siis sama asia, sama It means asia. that you cannot separate God and His Son. On siis mahdotonta erottaa Jumala ja Jeesus Kristus toisistaan. The will of Jesus is not to live as alone. Jeesuksen tahto ei ole, että me elämme yksin eristyksissä. He promised to send us a counselor, Hän lupasi lähettää meille neuvonantajan, who is the Holy Spirit. joka on Pyhä Henki. The one of the Holy Spirit is to teach us all things that Jesus taught. Ja Pyhän Hengen tehtävä on opettaa meille ja muistuttaa mieliin kaiken, mitä Jeesus opetti. The one of the Holy Spirit is also to help us. Ja Pyhän Hengen tehtävä on myös auttaa meitä. We are helpless sinners. Me olemme avuttomia syntisiä. We need to be lifted up Meidän pitää nostaa ylös, because we can't do it through our own strength. koska me ei omassa voimassamme pystytä siihen. The Lord loves us very much.
Herra rakasti meitä hyvin paljon. The Holy Spirit will always stand up by Christ. Ja Pyhä Henki aina tekee työstään Kristuksen kansan keskuudessa. Therefore, we need to have that close and bold connection between us and God. Sen takia me tarvitsemme sen selkeän ja rohkean yhteyden Jumalan ja hänen seurakuntansa meidän välillä. The three persons of God Jumalan 3 persoonaa, siis 3 yhteys, are linked to the truth. ovat yhtä totuuden kanssa. The Spirit was promised, Pyhä Henki luvattiin and He came. ja hän tuli He's working now in the church of God. ja hän tekee työtään Jumalan kirkossa. Sometimes when people have troubles, Joskus kun ihmisillä on ongelmia, they lose hope, he menettävät toivonsa thinking that God has forgotten them. ja ajattelee, että no nyt Jumala on unohtanut mut. But you know, those problems can sometimes make us stand firm. Mutta joskus ongelmat saa meidät myöskin voimistumaan, vahvistumaan, seisomaan selkeästi. Let me tell you that the Spirit has come to give us peace and hope in our life. Pyhä Henki on tullut antamaan meille rauhaa ja toivoa meidän elämäämme. We now have hope of salvation through Jesus Christ. Meillä on ylösnousemuksen kautta toivo elämässä. This peace is a true gift from God. Ja tämä rauha on todellinen Jumalan lahja. Many people around have tried to get peace. Ja moni ihminen tässä maailmassa etsii rauhaa. Kun ei ole poikaystävää eikä kiilattu, joka menisi naimisiin ja yrittää etsiä rauhaa. Mutta anna kun mä kerron teille. Jos te haluatte todellisen rauhan, pysykää Jeesuksen Kristuksen käsissä ja hoidossa. Moni etsii rauhaa kuuluisuuden kautta. Mutta ainoa todellinen rauha löytyy Jeesuksessa Kristuksessa. Tämä maailma voi ainoastaan ilmaista kaipuuta ja toiveita. But Jesus' peace is real and present. Mutta Jeesuksen antama rauha on todellista ja läsnäolevaa. So the peace of God is not merely a psychological state of mind, Eikä se ole mikään pelkästään psykologinen mielentila, but it is an inner tranquility based on peace vaan se on sisäinen vakuuttaneisuus, joka perustuu syvään rauhaan, with God. nimenomaan Jumalan kanssa.